Already. Already. Yes, already come. Already. Yeah. No more. Thank you.
door knocker. Tuolla se saa. Sulla on kapeet rattaat. Ei saa. Pumppu ottaa. Voi perkele. On niin vitun kuuma eikä oo tota lippalakkia. Mitä sä hietoi? Ei saatana koko kapeet rappu. มังคุดตาลเดือนนี้มังคุดสวยมังคุดหวานครับเอามังคุดสวยมังคุดหวานครับคุณพี่ขายสักกิโลร้อยพี่มังคุดกิโลร้อยไอ้สักกิโลร้อยเดียวพี่เงาะมังคุดหวานหวานจ้าวันนี้เงาะลูกใหญ่ครับมังคุดไตเดือนนี้ครับคุณพี่สี่กิโลร้อยจ้าครับสี่กิโลร้อย Oi saatana, talon kuuma. Auringonpaiste ottaa suoraan kaljuun, vittu. Mä heitän henkeä. Elefantti housut satoa.
kanessa. Lord Ganesha. Lasit pitää ostaa. Tossahan niitä on. Reading class. No. No.
You have like this. Oh, you like this one? Or? Yes, this. Black powder. Which one? This number two. 225. 225. 225 and number 266. Oh, yeah. Maybe this. Okay. Okay. How much? 150. Yeah. You tie up? Yeah. Katsotaas tota, näkeekö näillä mitään. Vittu, tossa on kuulu. Itään.
käännytään tuonne oikein. Tuo. Menee ulkokautta. En tiedä. On täällä auki vielä. Ei, kun mennään täällä. Vai haluat sanoa? Ulkokautta. Miksi? Kataako täällä on se? Kato, kun meni huulua. Linssi meni huulua. Mitäköhän tyyppejä nää on? Siinä ne mussuttaa ruokaa. No. Haisee taas huume. Huume haisee.
Missä ne mäkkäri on? Täälläkin tätä saa tommoista. No. No McDonald's. McDonald's. McDonald's tuk tuk ja. Yeah. Missä se mäkkäri muuten on? Missä se mäkkäri on? Et tiiä. Itämaisia herroja. Sinä sanot, että se on mäkkäri täällä. Täällä on mäkkäri. Heikki Laukku. Missä tää se puri on? Siinä on mun tuolla. Onko se siellä? Meni. Joo. Mitä peli? Thank you.
hyvä siellä. Oh yes. Missä ovat räätälit? Täällä menee konkurssi. No niin. Niinkö, et sä halua mennä tuonne huoneeseen? Jaha. Mene sinne sitten. Pese kädet Tuolla on meidän huone jossakin tuolla. Tuo corner huone. Nimittäin näkyy tähän. Tässä näkee tää. Tossa missä tää tyttö on.
Mitähän on? Enemmän. Ei oo. 38.70. Olette huono. Siellä näin aukeaa. Mennäänkö MPK? MPK vai et sä jaksa kävellä sentraaliin? Ei se nyt pitkä matka, mutta et sä jaksa kävellä. Kyllä, miten on? Lena. Kuvio.